Niin. Nyt saamme jatkaa roomalaiskirjeen käsittelyä. Oloon kun profeetalla sinun sanasi olivat minä söin, niitä olivat punaja minun suussani. Ja sitten kun minä olin sinun sanasi syönyt, niin sinun se karvasteli minun vatsassani. Sellainen tunne on nyt. Viides sanotaan, että pitkään kivinen tie tässä laulussa. Nyt se alkaa. Paavo aloittaa uuden osion, jossa hän käsittelee ihmiskunnan syntisyyttä. Rukoillaan tähänkin alkuun. Herra, kiitos sinun sanastasi. Sinä olet suuri lääkäri, suuri kirurgi, joka tehdäkseen hyvää, niin joutuu ottamaan veitsen käsinsä. Ja sen veitsen käyttökin on arvo. Herra, tässä maailmassa ei juuri, tai ei ainakaan tarpeeksi, kuule sitä, miten paha asia synti on. Kun me sitä harvoin kuulemme, niin anna meille viisautta ottaa siitä vaari. Ja silmattaa meidän ylitäkkemme sinun läsnäolollasi. Jeesuksen nimessä. Kyllä, nyt todella alkaa varsin pitkään kivinen tie. Mutta olet kärsivällinen, koska kohta valokin joskus vielä paistaa. Voi jopa olla, että päästään kolmanteen lopuunkin vielä eri aikana. Tämä kakkososio, jonka olen otsikoinut synniksi, niin se jakautuu kolmeen suureen alkuun. Ensin hän puhuu koko ihmiskunnan vihanalaisuudesta. Sitten hän sanoo ja perustelee, että miksei juutalainenkaan voi puolustautua. Ja sitten hän kokoaa yhteen ja sanoo, että kaikki ihmiset ovat syntisiä. Nyt näistä osioista perehdymme ensimmäiseen ja vähän sen alkuun. Sillä Jumalan viha ilmestyy taivaasta ihmisten kaiken jumalattomuuden ja vääryyden päälle, niiden, jotka pidättelevät totuutta vääryydessä. Syystä, että Jumalasta tiedettävä on ilmeinen heidän keskuudessaan, sillä Jumala on sen heille paljastanut. Sillä hänen näkymättömät asiansa maailman luomisesta asti havaitaan ymmärrettävissä teoissa. Se hänen iankaikkinen voimansa ja jumalallisuutensa, niin että he ovat puolustuksettomia. Syystä, että he tultuaan tuntemaan Jumalan, eivät ole häntä Jumalana ylistäneet tai kiittäneet, vaan turhistuneet ajatuksiltaan, ja heidän ymmärtämätön sydämensä on pimentynyt. Tässä puhutaan ihmiskunnasta, joka on tullut tuntemaan Jumalan, mutta joissa se Jumalan tuntemus ei ole kirvoittanut Jumalan ylistämistä. Tämä jakso alkaa sanalla gar, sillä. Sillä. Jatkossakin niin on aika huolesti kyllä näkyy, mutta punaisella ne käsiteltävät kohdat on merkitty.
Sillä Jumala piha ilmestyy taivaasta ihmisten kaiken jumalattomuuden ja vääryyden päälle. Mitä tuo sillä? Mikä se merkitys tässä on? Joidenkin mukaan ei siinä mitään merkitystä ole. Se voi jättää pois. Mutta mä olen kyllä aika varma, että ei kyllä voi jättää. Ensimmäinen perustelu on se, että siellä tekstissä on se sana. Se on aika merkittävä syy. Toinen syy on se, että sillä on nähtävissä tilaus. No mihin tämä sana sillä, mihin se viittaa? Siis seuraavaksi se, mitä on sillä sanan jälkeen, niin se jotenkin perustelee sitä, mitä edellä on sanottu. Sehän on sillä sanan merkitys. No mitä Paavali edellä sanoi? Nyt teidän täytyy katsoa, mitä siellä edellä oli jotain sellaista, jonka nyt Paavali tahtoo perustella. Mitä voisi sopia semmoiseksi perusteltavaksi? Löytyy luvusta jakeesta 17. Edellä Paavali sanoi, Jumalan vanhurskaus ilmestyy uskosta uskoon. Ja nyt hän sanoo, Jumalan viha ilmestyy jokaiseen syntiin. Hän käyttää, suomeksi kuulostaa samalta, ilmestyy ja näin. Apokalypti tai sama sana myöskin kreikassa. Nyt nämä kaksi ilmausta muodostavat vastinpari toisilleen. Siis jälkimmäiseksi sanotulla Paavali perustelee edellä sanottua. Jumalan vanhurskaus ilmestyy uskoville, sillä Jumalan viha ilmestyy kaiken synnin päälle. Siis Jumalan vanhurskaus ilmestyy uskoville avuksi Jumalan vihaa vastaan. Koska Jumalan viha ilmestyy tässä maan päällä, niin sen takia Jumalan vanhurskauden pitää ilmestyä tulla avuksi tätä Jumalan vihaa vastaan. Uskon kautta saatava Jumalan vanhurskaus pelastaa ihmisen Jumalan vihasta. Se on se ajatus. Ja nyt millaista se Jumalan viha on, niin sitä nyt Paavali kuvailee. Tämä jatkuu kyllä todella ihmeellisellä tavalla. Tämä ei ole ihan niin selvää suomen kielessä, mutta oppineet teologit ovat hyvin paljon keskustelleet tästä. Aikanaan Krysostomus sai 300-luvulla pohti tätä asiaa. Tämä ilmestyy sana apokalypti tai voisi luulla, että se on futuurissa. Kreikassa oli futuuria, presens erikseen. Voisi luulla, että siinä tarkoittaa sitä, että Jumalan viha ilmestyy silloin Jumalan tuomiopäivänä ihmisten päälle. No, Kreikan presens, joka tässä on, se on kyllä semmoinen, että sillä voidaan tarkoittaa myös tulevia asioita, mutta sillä on eittämättä se merkitys, että se Jumalan viha ilmestyy myös nyt. Se on presens muodossa. Kyse ei ole sellaista Jumalan vihasta, joka ilmestyy vain tulevaisuudessa, vaan sellaisesta Jumalan vihasta, joka ilmentyy nyt jollakin tavalla. Se ilmenee nyt. Nyt koko ihmiskunta kohtaa Jumalan vihaa koko ajan päivittäin. Miten tämä Paavalin teksti tulisi ymmärtää? Miten muka ihmiskuntaa kohtaa Jumalan viha tässä ajassa? Eikö synnin tekijät saa olla ihan rauhassa? Meidän päälle ei ole tullut tulta ja tulikiveä. Ei ainakaan kaikki ole päällä. Toinen päällä on ihan oikeasti tullut, mutta ei mene päällä. Miksi Paavali sanoo, että Jumalan viha ilmestyy nyt heidän päälleen?
eikä vain joidenkin päälle, vaan kaikkien syntien tekevien päälle. Nyt tämä ei ole mikään semmoinen teologista hienostelua, vaan tämä, se todella on näin. Siinä on presence ja sen merkitys on presence. Missä me voimme nähdä Jumalan vihan? Eikö ihmeellinen asia? Pauli sanoi näin ison ja pelottavan asian, että Jumalan viha ilmenee koko ajan ihmisten elämässä. Mutta ihminen itse ei välttämättä edes tiedä, mistä on kysymys. Hän ei itse tiedä mitään siitä. No mistä on kysymys? Selviää myöhemmin. Ja palaamme tähän kysymykseen myöhemmin. Koska Pauli selittää, hyvänä opettajana selittää sitä, fiksuna opettajana selittää. Mistä on kysymys? Ihmisten. Tuo Jumalan viha ilmestyy ihmisten päälle. Heistä ihmisistä on kysymys. Eli joidenkin mukaan nämä ihmiset on vain pakanoita. Vain pakanoita. Siis se on vähän. Että juutalaiset ei ole mukana näissä ihmisissä. Nyt. Tämä on aika tärkeä kysymys, että me voitaisiin oikeasti ymmärtää tämä luku. Niin meidän täytyy saada selvyys tähän asiaan. On kysymyksessä kaikki ihmiset vai vain pakanat? No, vaikka myöhemmin on, siellä puhutaan huvien valvonnasta, niin silloin silti tässä kohdassa puhutaan myös juutalaisista. Tässä on sekä juutalaiset että pakanat mukaan. Juutalaiset että kreikkalaiset mukana. Miksi? Seuraavista syistä. Koska tarkoitus on osoittaa kaikkien ihmisten avun tarve. Niin kuin sanoin, Jumalan vanhurskaus ilmestyy sekä juutalaisille että kreikkalaisille, koska sillä Jumalan viha ilmenee maan päällä. Ihmisten päällä. Koska tarkoitus on osoittaa se, että myöskin juutalaiset tarvitsevat Jumalaa, niin sen takia myös juutalaisten pitää olla tässä näiden ihmisten kuvauksessa mukana. Sillä jos Paavali seuraavaksi kuvaisi ainoastaan pakanoiden vihanalaisuutta, niin se ei toisi ymmärrettäväksi sitä, että myös juutalaiset tarvitsevat uskonvahvuuskautta. Näin voi myös juutalaisten pitää olla mukana siinä. Toiseksi, Pauli sanoo tässä jaksossa 18.21, Jumalan vihan kohdistuvan kaikkien niiden päälle, jotka eivät ylistäneet Jumalaa, kuten Jumala tulee ylistää. Siis kaikkien niiden päälle. Nyt Paulin ajattelussa maailmalliset juutalaiset, ei ne ole sellaisia, jotka ylistää Jumalaa, kuten Jumala tulee ylistää. Hän myöhemmin kohdassa 2.24 opettaa, että tällaiset juutalaiset saavat pakanoitakin pilkkaamaan Jumalaa. He pääsevät Jumalaan ja saavat pakanoitakin pilkkaamaan Jumalaa. Jumalan ylistäminen ei ole vaan se, mitä suulla tapahtuu, vaan Jumalan ylistäminen on paljon kokonaisvaltaisempi asia. Jumala voi ylistää elämälläkin. Samalla tavalla Jumala voi pilkata omalla elämällä. Syntiä tehdessään jokainen ihminen ei ole mitään väliä sillä, kuinka uskonnollinen hän on. Niin syntiä tehdessään jokainen ihminen osoittaa olevansa ateisti. Jumalan kieltä. Sillä jos hän todella ottaisi vakavasti Jumalan iankaikkisen voiman ja jumalallisuuden, hän ei uskaltaisi tehdä syntiä. Hän ei kerta kaikkiaan uskaltaisi. Hän pelkäisi asettua Jumalaa vastaan tietoisesti synneillään. Tämä on totta myös meistä. Ei tämä ole poikkeus myöskään meistä. Jos me teemme syntiä, tietää, että Jumala vihaa syntiä, silloin me halveksimme Jumalaa. Se on avoin halveksunnan osoitus Jumalalle.
Paavali sanoo, he väittävät tuntevansa Jumalan, mutta teoillaan he hänet kieltävät, sillä he ovat inhottavia ja tottelemattomia ja kaikkiin hyviin tekoihin kelvottomia. Siihen kirjaaminen jostain syystä tulee tyyppistä. Siis teoillaan omalla elämällään he kieltävät Jumalan. Se on mahdollista. Vaikka oma suu tunnustaa Jumalaa, ylistää Jumalaa, niin teot, miten elää, niin niillä voi voida Jumala kieltää. Hän voidaan kirjoittaa teon halveksi ja avoimesti teon. Oikeastaan voidaan kysyä, että ketä ihminen kuvittelee pettävänsä, jos hän harjoittaa syntiä ja väittää kunnioittavansa Jumalaa? Hän pettää itseään siinä. Jos ihminen tietoisesti tekee syntiä, hän avoimesti halveksii Jumalaa. Sellainen ihminen ei elämällään todellakaan ylistä Jumalaa, kuten Jumalaa tulee ylistää. Ja tämän takia maailmalliset juutalaiset ovat siinä Paavalin kuvauksessa mukana. Koska ei kristitty juutalainen ei ylistä Jumalaa, kuten Jumalaa tulee ylistää. Paavalin ajattelussa Jumalan ylistäminen kuuluu Jumalan armossa elämiseen ja armosta kerskaamiseen. Ja tätä ei maailmalliselle juutalaiselle ollut. Nyt jatkan tätä perustelua, että miten niin juutalaiset ovat siinä mukana. Tulee vaikea sana, mutta se ei kuitenkaan vaikea, että pelästykö. Kello on viittä vaikea, niin onko täytyy lopettaa nyt? Kyllä se kannattaa näin tehdä, koska synekdokeista puhuminen vaatii pienen esivalmistelun.